Calgaryin vastaan, hei Game 7, ollaan Calgaryssä 3-0 tappiolla eka erän jälkeen ja John McLean sanoi, että nyt aika lisää ja sitten se huutaa meille siinä ja sanoo jotain ja sitten mä sanoin, että pistä mut jäälle nyt, niin mä teen maalin, niin heti etsimään 3-1 ja sitten jatkoaika maali siihen vielä ja hätrikki siinä ottelussa, niin kyllä se oli niinku sellainen, että... Eikö se ollut Game 7? Game 7, no. Joo, ja Taitaa Kiviranta olla ainoa sun lisäksi, joka on tehnyt Game 7:istä hattutempun. Niin, onko väärässä? Siitä oli muuten onko se Mäkinen, ketä sitä huutelikin jossain vaiheessa? Niin, mutta ei ollut finaaleissa. Ei finaali, ei olisi ylipäätään seiskapelissä. Joo, seiskapelissä. Joo. Mutta 3 eurooppalaista on tehnyt Stanley Cup-finaaleissa hätrikin. Ketäs ne on? Tikkanen, Kurri, Forsberg. Aivan, joo, okei. 88, minä, 90, Jari. Tehtiin molemmat samassa hallissa. Boston Garden. Ihmettä, että samassa pelissä. Ei, no se olisi ollut liikaa jo. Ne olisi myynyt meidät Bostoniin heti. Sä puhuit itse tuosta niinku... että se TikiTalkki tuli jossain vaiheessa. Milloin se niinku lanseerattiin tämä TikiTalkki? Milloin sä oot eka kerran saanut siitä niinku palautetta? 8-9 playoffeissa. Joutui pitää Gretzkiä ja se oli niinku sellainen, mä olin mitä... Mä en itsekään tajunnut sitä, kun John McLean tuli sanoa, että meidän on pakko tehdä jotain Väinölle. Se oli niin, ja kuka on paras siihen juttuun kuin minä. Että mä tiedän ihan tarkkaan, mitä se tekee ja missä se on. Niin siitä se lähti sitten ja raivostui varmaan 10 kertaa mulle siinä sarjassa ja sit se ei puhunut varmaan 5 vuoteen mulle. Joo. Sittenhän se teki kirjan. Joo. Että hän haluaa voittaa Stanley Cupin. Game 7, tehdä mun persen kautta maalin ja voittaa Stanley Cupin. Hänen kirjassaan lukee tää. Okei. Mä olin, yes, nyt voidaan sitten alkaa. Ja 97, kun mä kuulin, Wayne Gretzky treidattiin New Yorkiin, kun mä oon siellä. Ja huoltaja tulee kysyä multa, että mitä Edmontonissa pelasit yhdessä, missä Väinö istui? Mä sanoin, se istui mun vieressä aina. Okei, laitetaan se sun viereen. Mä kävin ostaa sen kirja. Pystytkö nimmariin siihen? Joo. Se naureskeli ja ei mitään. Ja ollaan me nähty sen jälkeen tuolla ja naureskeltu. Oltu tuossa Nashvillessäkin, kun se oli Oilersin mukana ja oltiin Nashvillessä syömässä, nähtiin se siellä ja meni vähän pitkäksi yöksi. Joo, ihan huikea toi Gretzky-tarina, että se ei puhunut sulle oikeasti 5 vuoteen. Se meni sille ihan oikeasti tunteisiin. Okei. Millainen kaveri se oli sitten tuossa jään ulkopuolella Edmontonin aikaan? Niin vietittekö 2 kesken paljon aikaa tai oliko se aina niin kuin mentiin ryhmänä? Mutta millainen tyyppi se oli jään ulkopuolella? Oli erittäin herrasmies. Siis se vei meitä syömään aina kun oltiin jossain reissussa. Kotona sama homma. Kutsu kavereita syömään kotiin. Ja oli tosi herrasmies. Ei mitään siis... Tänä päivänäkin, niin jos oltiin tuolla Losissakin, kun oltiin pelaa golfia sen kentällä. Ei ollut golfikamoja eikä mitään, niin sanoin, että menkää tuonne kauppaan, hän on maksaa. Mä oon muuten pelannut Wayne Gretzkyn golfmailalla kierroksen golfia tuolla Kanadassa. Sillä oli semmoiset kultaiset golfmailan päät siinä, missä oli Wayne Gretzkyn nimikirjoitukset siinä. Ja mä lainasin tätä Wayne Gretzkyn golfbagia ja mua hävetti. Sillä oli varmaan 60 palloa siellä golfbagissa ja niitä oli ehkä 5 jäljellä, kun mä palautin sen bagin Wayne Gretzkylle. Onneksi Wayne Gretzky ei itse ollut ottamassa vastaan sitä bagia, vaan siellä oli toi Walter Gretzky, hänen isänsä, joka sitten otti tämän bagin vastaan.